Mahtavaa sunnuntaipäivää kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. On mahtava keli. Aurinko paistaa. Ja oikein semmonen erittäin mukava reippailukeli. Nyt onkin vähän tällaista haastavampaa maastoa tässä, mutta pikkuhiljaa täytyy koventaa treenejä. Ja kun treenitkin kovenevat, niin täytyy ruokavaliokin hieman raaistua ja rankistua. Testipenkissä onkin vety. Lisäksi pyysin sipulia ja kepsuttia. Sellainen on sisältä vety. Ei kun maistelemaan. No onhan se. Onhan se. Törkeän jäätävän mahdottoman hyvää. Niin ja siinä kun näkyy köyttä, niin tämä ei ole hinausköysi. Elikkä. Tämä on nimittäin magneettikalastukseen liittyvä hommeli. Harrastan myöskin magneettikalastusta. Tässäkin voimat vähän kasvavat, kun tota heittelee. Vaikka ei se nyt kovin painava ole, mutta minulle se on jo aika raskas. Kyllä. Palataanpas tähän nytten. Hei. Erittäin hyvä makuinen. Ja siltikään tämä nyt ei ole semmonen ihan jäätävä, ehkäpä kumminkaan kalorirasvapommi. Hyvän reippailun jälkeen, niin täytyyhän sitä nyt vähän kropaan saada jotain muutakin kuin pelkkää riisiä ja kanaa. Arvosanaksi vedylle 4/5. Näin on näpsyttimet. Ja erittäin mukavaa sunnuntain jatkoa ihan jokaiselle teille.